Nyt sitten toi VLOOKUP-funktio. Koetan selittää sen toimintaperiaatteen tässä. Sitä kuitenkin verrattain usein näissä datasettien yhdistämisessä, jos se tehdään Excelin tai Google Spreadsheetin sisällä, niin joutuu käyttämään. Ja se on vähän hankala ymmärtää se toimintaperiaate, olen huomannut, vaikka ei se nyt loppujen lopuksi niin kovin monimutkainen asia ole. Koetetaanpa havainnollistaa sitä siis niin, että jos tässä meillä olisi tällainen puhelinmuistio, jossa on nimi A-sarakkeessa ja siitä seuraavassa sarakkeessa oikealle B-sarakkeessa on numero. Niin näinhän me tekisimme, että jos sieltä pitää löytää vaikkapa Liisan numero, niin me etsimme sieltä Liisan ja katsomme siitä viereistä sarakkeesta sen numeron ja soitamme sitten Liisalle. Toimii hyvin vielä tämmöisen pienen aineiston kanssa, mutta jos näitä numeroita olisi nyt vaikka 500 000 ja ne olisi jossain sattumanvaraisessa järjestyksessä ja meillä olisi toinen yhtä sattumanvaraisessa järjestyksessä oleva lista, sanotaan vaikka 1000 ihmistä, joiden numerot me tarvittaisiin, niin se olisi jo iso homma tehdä käsin, käydä ne sieltä läpi, poimia oikeat numerot. Siinä tulee siis avuksi tämä VLOOKUP-funktio. Sen toimintaperiaate on sellainen, niin kuin tästä syntaksista kerrotaan, VLOOKUP-funktiolle annetaan siis 4 parametria. Hakukriteerit, jono, indeksi ja lajittelujärjestys. Ja no, nämä ei ole ehkä parhaita käännöksiä tai parhaita termejä. Siinä siis, mä puhuisin, että siinä on hakusana, siinä on hakualue, sitten vastataan kysymykseen monennestako sarakkeesta oikealle, sitten kun on löytynyt siis se hakusana, niin monesko sarake siitä oikealle sisältää sen tiedon, mikä me halutaan. Ja tämä viimeinen kysymys, lajittelujärjestys. Excelissä se on muistaakseni vähän muodossa niin kuin exact match, eli onko se täsmällinen vastaus. Se hakee niin kuin, mielestäni joko lähimmän vastaavan, tai tässä se näyttäisi nyt hakevan sitten vaan samassa kohdassa, että jos olisi yhtä monta arvoa molemmissa ja ne olisi samassa järjestyksessä, niin sitten se ilmeisesti toimisi. Yhtä kaikki me sillä annetaan arvoksi 0, eli ei. Toi nolla vastaus. Tässä nyt siis kysymykseen, että onko jonon ensimmäinen sarake lajiteltu. Riittääkö lähin osuma? Ja siihen tulee 0. Ei riitä lähin osuma, vaan me halutaan tarkka vastaavuus siellä. Jos me haetaan joukon numeroa, niin sieltä pitää tosiaan löytyä jouko, eikä lähin vastaava joukosta. Kokeillaan. VLOOKUP. No, ei me tietysti vielä voidakaan tänään käyttää. Eli päätetään nyt ensin, että mitä nimiä me haluttaisiin. Me haluttaisiin sieltä vaikka Ismo, Jarno ja Liisa. Näiden numerot tarvitaan. Eli VLOOKUP. Sitten hakusana. Valitaan tuosta hakusanaksi. Hakusana löytyy tuosta sarakkeesta. Sitten se hakualue, se voidaan valita hiirellä. Se on koko tämä meidän puhelinmuistio. Ja nyt sitten se indeksi, eli siis kun täältä löytyy Ismo, niin monesko sarake? Ensimmäinen on tämä A-sarake ja toinen on tämä B-sarake. Toisesta sarakkeesta löytyy se puhelinnumero, se tieto, joka me halutaan. Ja viimeinen parametri oli siis ikään kuin vastaus kysymykseen, että riittääkö lähin vastaava. 1 olisi, että kyllä, ja 0 on, että ei riitä, se pitää olla täsmällinen vastaavuus. Näin. No, tietysti aika paljon helpommin olisi vaan kattanut täältä Ismo ja vaikka kopioinut ton tosta, mutta niin kuin sanottu, jos näitä olisi satoja tuhansia tarjolla ja me tarvittaisiin vaikka vaan 150kin, niin tämä säästäisi aika tavalla vaivaa, kun voidaan vaan kopioida tätä kaavaa tuosta täyttökahvasta, eli tuosta pienestä neliöstä raahaamalla alaspäin. Tämä kaava kopioituu ja näköjään, joo. Hyvä, nyt me voidaan opetella saman tien myös tuo soluviittauksen lukitseminen. Nyt se kopioi tosiaan ihan oikein, että siirtyy, kun kopioidaan se alaspäin, niin sitten tämä soluviittaus muuttuu myös niin, että se on D5, mikä äsken oli D4, eli tuo nimi hakusana löytyy tästä. Mutta samalla tämä hakualue siirtyy alaspäin.
Ja se on valitettavaa. Eli se pitää lukita. Täällä se on siis A1-riviltä B11-riville. Kun kopioidaan se rivi alaspäin, niin se onkin A2-riviltä B12. Eli meidän olisi pitänyt lukita tämä rivi. Vaikka me kopioidaan sitä alaspäin, niin se ei ole niin fiksu, että se päivittää nämä rivitkin. Tossahan se on hyvä, kopioidaan rivi alaspäin, niin tämä ensimmäinen hakusana, siinä myös rivin numero on muuttunut 4-5, niin kuin pitääkin, että sitten se on samalta riviltä ottaa se hakusana. Mutta siis toi hakualue ei saisi muuttua. Jolloin me dollarin merkillä, kun pannaan dollarin merkki sen rivinumeron eteen, niin se lukitsee ne rivit. Ja samoin toi. Nyt me voidaan kopioida tätä kaavaa ja nyt se varmaan toimii. Kyllä. Se on edelleen se hakualue A1 B11, mutta tämä hakusana päivittyy. No siinähän opittiin 2 asiaa. Jos tänne nyt tarvittaisiin vielä vaikka Tuomo ja Pekka, niin eipä hätää, samaa kaavaa kopioimalla saadaan Tuomot ja Pekat sieltä. Se siitä. Näin se toimii HLOOKUP. Eli sille annetaan vielä kertauksen vuoksi. VLOOKUP-funktiolle annetaan hakusana, sillä määritellään se hakualue. Ja nyt kun se hakualue pysyy koko ajan samana, niin lukitaan saman tien ne soluviittaus, että se on aina 1-riviltä 11-riville tuo hakualue. Sille kerrotaan, että monennestako sarakkeesta löytyy siihen hakusanaan nähden siitä toinen sarake oikealle, sisältää sen tiedon ja sille kerrotaan, että riittääkö lähivastaavuus siihen vastaan, että ei riitä, eli 0, eli false. Ja niin toimii VLOOKUP-funktio ja niin toimii soluviittauksen lukitseminen.